No niin, heipä hei. Heippa. Heippa. Ja tänään meillä on se punttijumppa tiesa. Ja mulla on nyt nämä juomapullot, 0,5 litran. Tomilla on vähän isommat, 1,5 litran. Ja sitten Hansu, meidän voimannainen, on sitten vähän punttien kanssa liikenteessä. Ja eiköhän aloiteta heti. Ja aloitetaan ensimmäisenä olkapäätten kohautus ja otetaan siihen sama painosiirto. Ja lähdet sieltä nostaa olkapäitä ylös ja siirrät painoa jalalta jalalle. Oikein kunnolla lämmitellään koko kroppa. Voit pikkusen joustaa polvista ylös alas. Ja hengitä. Aina kun nostat olkapäitä ylös, niin vie happea puhallus ulos. Saa vähän liikettä sinne. Tuntuuko liike? Olkapäät saa nousta ihan kunnolla ylös asti. Kerkeekö hengittää? No, ei. Anna väliin. Ja se olikin, että liike on lääke aina. Hei, sitten lähtee hauiskääntö. Otetaan semmoinen hyvä lantiolyyn ja haara-asento, varpaat suoraan. Ja tehdään kyykky samalla. Ja kyykystä kun noustaan ylös, noustaan ihan päkiölle asti. Tulee tasapainoliike ja pohkeet samalla. Eli mennään alas hauiskäännöllä, ojennetaan kädet suoraksi ja nostaa päkiölle. Ja alas. Ja ylös. Meillä on äänitys, tai äänet mukana tässä liikkeessä, että jos kotona tuntuu, että rutiina käy, niin meillä se on Tomi, joka rutiisee, että me naiset ollaan sen verran elastisempia, että ei rutiise. Mutta toistaiseksi tulee nivelistä se ääni. Niin, niin. Pidetään siellä. Pidetään nivelissä. Ja vielä. Tässä onkin vähän haastetta, kun maton päällä tekee päkiölle nousua. Niin. Mulla on nämä kengät, niin täällä helpottaa kyllä huomattavasti. Niin justi, joo. Ja vähän sitä tasapainoa samalla siellä. Ja vielä kerta. Käydään alhaalla. Nostaan päkiölle ja alas. Ja sitten lähdetään tekemään vipuun nostoja sivulle, eli kädet nousee suoraan sivulle. Samalla kun heilautat niitä käsiä sinne sivulle, niin kantapeppua kohti. Ja saa lähteä mukaan. Jaha, sulla on meillä huoltotehtäviä. Ja sieltä voi tehdä taas pienellä joustolla kantapeppua. Ja tässä kannattaa katsoa, jos olohuoneessakin jumppaa, että on vähän tilaa siellä ympärillä. Lähes sieltä kirjahyllystä kaikki pelit ja vehkeet. No hirviä siivuaminen sen jälkeen. Ja hengittele. Ja vielä. Ahaa, nyt rupeaa. Hyvä, anna mennä vaan. Noin. Meidän voimannalle paljastuu tämä. Niin, mutta se onkin hyvä, että meillä on niinku eri asteisia nämä meidän painot. On kevyyttä ja vähän raskaampaa ja todella raskaat painot. Ja viimeinen, ja hyvä riittää. Hei, sitten lähtee ojentajalihakset. Nyt voit pikkusen kääntyä siihen sivuuttaen. Nyt purista kainalo kiinni kädekoukkuun. Oikein kunnolla, pidä koko ajan kainalo kiinni. Lähdetään viemään kädet suoraksi taakse ja vuorotellen ojenna jalkaa. Taakse suoraksi, molemmat kädet yhtä aikaa. Ja hengittäen. Nyt ne entiset allit, niin nyt sinne tulee vaan lisää voimaa. Vielä. Mikä vesijumppa? Joo. Kuuluu tämmönen lupuotus. Joo. Kuiva vesijumppa. Kyllä. Kyllä, tämä kohta on aika märkä. Joo. Rupia hiki pikkuhiljaa tulee. Ja vielä viimeinen kerta. Ja hyvä. Ravistele kädet, jalat. Otetaan toinen kerta vielä samat liikkeet tehdä. Eli lähti se painonsiirto ja olkapäät ylös, alas, puolelta toiselle.
Ja nyt voit vähän syventää sitä kyykkyä. Nyt on jo jalat sen verran lämmennyt, että voit lähteä sitä alhaalta ylös. No niin, rupeaa mullakin nilikka paukku. Ylös, alas, ylös, alas. Tai alas, ylös, kummin päin vaan. Mutta muistat hengittää koko ajan. Ja sitten, hyvä. Tulee hauiskääntö, kyykky ja päkiöille nousu. Eli kyykkäät ja hauiskääntö ja päkiöille. Kyykky ja päkiöille. Saa pohkeet töihin kunnolla siltä. Sä joutuu vähän keskittyä. Joo. Muistakaa se vatsa ja selkä tiukkana päkiöille. Paukahtiko sulla? No kyllä se rupeaa. Se siirtyy tuolta vasemmalta oikealle. Paukunta lisääntyy ja kuittelu vähentyy. Rupiaa tytökki hiljenee pikkuhiljaa. Hei, sitten lähtee se vipunostot sinne sivulle ja kantapeppua. Heilautat käsiä ja jalkoja. Ja oma rytmi sinne. Kunnolla olkapäälihakset tekee töitä. Ja jos nämä tuntuu vaikka 0,5 litraa ja 0,5 kilon puntit tuntuu liian isolta, niin voi tehdä tämän kyllä ilman punttejakin. Että se voi olla, että se on aika raskas liike sinne olkapäälle. Vai mitä, Hansu? No kyllä se. Tuntuu näille. Joo, joo. Se on hienoa. Ja sitten jatketaan niille ojentajille. Eli taas kainalot, purista kainalot yhteen. Käytä jalkaa suorana taakse ja samalla kädet ojentuu taakse. Oikein puristat kunnolla. Saat ne takakäet kuntoon. Ja jos tässä pystyy, niin voi mennä alemmas sieltä tukijalasta aina alas ja nouse suoraksi ylös. Alas ja ylös. Ja kaksi enää. Onko sä juonut niistä pullosta? Näyttääkö niin vielä? Joo, joo, joo. Niin voihan sitä noinkin säädellä niitä, että jos tuntuu, että on liian painavat, niin pikkusen hörppää pois. Kyllä. Ja hyvä, riittää. Mutta oikeasti se juominenkin on tärkeää, kun teet liikkeitä, niin hei, sitten tuo ne puntit sinne olkapäille. Ja nyt lähtee oikea jalka tekee töitä. Oikea jalka käy eteen taakse. Vasen jalka on koko ajan paikallaan. Ja lähde kiertää yläkroppaa. Vasen käsi, oikea jalka kiertää. Mä teen peilikuvana ja sä teet oikein päin. Niinkö käsketään? Kyllä. Eli kierrä ja takaisin. Kierrä yläkroppa aina vastaan. Vastakkainen kyynärpää ja polvi on, tai jalka on eessään. Saat yläkropasta kunnon kierto. Pidä vatsa tiukkana. Kierrä yläkroppa oikein kunnolla sitten. Ja hyvä. Vaiha sitten vasen jalka, oikea kyynärpää. Tuleeko mulla hiki? Tulee. Hyvä. Ja lähtee nyt. Kierto ja taakse. Eteen ja taakse. Eteen ja taakse. Eteen ja taakse. Ja nyt taas niiden omien polvien mukaan näitä liikkeitä. Jos tuntuu, ettei pysty menemään hirveän kyykkyyn, niin pidä pikkusen ylempänä sitä liikettä. Nyt on pääasia, että sä saat siellä kyljissä ja yläkropassa tuntuu se kiertoliikkeen. Mutta jos pystyt, niin voit myös mennä pikkusen alemmas. Alemmas. Vähän niin kuin askel kyykkyä eteen taakse. Ja vielä viimeinen. Ja seis. Hyvä, riittää. Ravistele sitten kättä.
laita välillä ne pelivehkeet pois ja ravistele. Mihin sä lähdet? En hetä kehää. Joo, niin niin. Hei, sitten otetaan taas ne puntit. Ja tehdään kyykkyä. Avaa vähän varpaita sinne ulospäin. Kädet siihen reisille, puntit reisille. Käydään siellä, kyykätään pyllyä taaksepäin. Ja kun noustaan ylös, tehdään pystysoutu. Nostetaan ne puntit sinne leuan alle. Ja takaisin. Käydään alhaalla. Nouse ylös, kyynärpäät sivukautta ja takaisin. Alas, nouse ylös ja veto. Ja sillä lailla, että kyynärpäät on korkeammalla kuin se puntti. Ja alas. Ja vielä. Ja alas. Ja ylös. Ja alas. Hyvin paukku. Joo. Ei anna vaikka lämmittelee. Vaikka kuin lämmittelee, niin pauke sen kun yltyy vaan. Niin vaan tämähän on remontissa tää talo, niin jos se kuuluu, niin se vasaran pauke. Ja vielä ylös. Ja vielä alas. Viimeinen kerta. Ylös. Ja alas. Hyvä riittää. Ravistele käsiä ja alkoja. Tuo kyykky oli taas semmonen, että omien polvikulmien mukaan. Ja sitten lähtee yhden käy kulmasoutu. Ja tehdään käsillä vuorotellen. Nyt taas sama, me ollaan molemmat puntit taas käsissä, niin tulee näitä yhtäkkiä muutoksia, niin aivan kaikki pysyy mukana, että mitä piti tehdä. Mutta polvet koukkuun, nojaa yläkroppa eteen, purista kainalot yhteen, kädet koukkuun. Ja sieltä vuorotellen, vuorohiihtoa. Tämä on kyllä tämä hiihtoasento on vähän semmoinen pikkusen omituinen, mutta eihän nyt ole suuntakaan. Oikein ollut. Ei. Ja työnnät oikein kunnolla kättä suoraksi, taakse, taakse, taakse. Miten sitä saa, saako tehdä tasatyöntöä välillä? Saa. Joo. Voi kokeilla tasatyönnön, hyvä, hyvä pointti. Tai sitten vuorotellen, kunhan se tuntuu taas siellä takakäsissä löytyy. Joo. Ja tehdään vielä viimeiset kaksi. Yksi, kaksi ja hyvä. Sitten nyrkkeilyt. Laita oikea jalka eteen, vasen taakse, kädet koukkuun ja sieltä pienet nyrkkeilyt. Ja jousta polvista koko ajan. Vähän kierrät sitä yläkroppaa. Leuka alhaalla. Leuka rintaa kiinni. Sinne vaan just. Nyt käy nyrkkeillä tänne meitä kohti. Tässä nyt on vastuksia kolmella. Täällä kuvaillaan jo pääpiirin. Joo. Ja sitten yhtäkkiä vaihdat toinen jalka. Jaloisahan se tuntuu, eikö niin? Sielläkin. Joo. Ja sitten kiertoja. Oikein kunnolla. Nyt vähän tihuhenna tahtia. Katsoppako. Juus, hyvä. Nyt meillä näyttää siltä, että meillä on yksi raskaan sarjan nyrkkeilijä mukaan. Onko ne raskaat ne nyrkit vaan? Kyllä. Näyttääkö? En haluaisi olla vastuksena tuohon. Ja hyvä riittää. Hei, sitten jatketaan vatsalihaksilla. Nyt pääset sinne lattiaan ja ota toinen puntti. Puntti mukaan ja laita se sinne takaraivolle. Menet selinmakulle jalat koukkuun. Ja siltä vaan kurkotuksia ylöspäin. Muistakaa se alaselkä, purista se alaselkä kunnolla sinne mattoon kiinni. Ja ihan kunnon rutistuksia sieltä. Se on pienenä lisäpainona se puntti siellä. Vai onko se niin pienikään? No pieni se tässä riikkisellä. Joo. Entäs meidän raskaasarjan nyrkkeilijä, miten se menee? No tässä tämä paino on ihan hyvä. Joo. Tämä on ainakin niskatuki. Joo, niin on. Hyvä niskatuki. Kyllä. Sehän on hyvä pitää vaikka pyyhettä tuolla niskan takana. Kyllä. Jos ei pysty käsiä pitämään kunnolla, niin... Mutta ei sitten taas, että ei saa painaa sinne niskaa sillä puntilla. Te lähdet tajua.
Ja vielä rutis. Tehdään kymppiä vielä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän ja kymppi. Ja sitten sata jatkuu vielä, mutta me nyt tässä vähän himmaillaan, kun me jaksetaan. Punttia. Niin. Hei, sitten lähtee lantion nostot. Tehdään sisäreijät siinä samalla. Eli tuo toinen puntti sinne tai juomapullo sinne polvien väliin. Tai sitten sä voit tehdä ilman sitä punttia, että voi pitää ihan vaan pelkästään polvet rutistettuna yhteen, nilkat yhteen. Jos on kengät jalassa, niin ne kengät yhteen. Ja nyt sitten purista kunnolla polvilla sitä juomapulloa, että se ei tipaa sieltä. Laita toinen puntti siihen lantion päälle. Sä voit laittaa molemmat puntit lantion päälle. Katoppakaa. Sillä on. Lisää painoa sinne lantiolle. Ja nyt lähdetään tekemään pelkkä lantion nosto. Purista koko ajan reisiä yhteen. Polvilapia, kunnon rutistus siellä. Miltä se tuntuisi siellä sisäreisissä? Ja taas on pikkusen lisää painoa siellä lantion päällä. Nyt huomaa, että jalat on iso lihasryhmä, niin tässä saisi olla vaikka kuin paljon painoja. Oikein kunnon rutistukset. Ja yksi, kaksi, kolme, purista polvia yhteen, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, 10. Jätä lantio ylös, purista polvet tiukasti yhteen ja tee pieniä joustoja siellä ylhäällä. Nyt vatsa tiukkana, hyvä ryhtinen asento, niin tuntuu vähän pakaralihaksissa, sisäreisissä ja hengityksessä. Tuntuuko tämä liike? Tuntuu. Joo. Nyt nostakaa niin ylös se lantio kuin saatta. Jätät sinne ylös. Ja siitä pieni jousto vielä ylemmäs. Siitä ylemmäs. Tee ihan pieni liike, mutta yritä saada koko ajan ylemmäs, ylemmäs, ylemmäs. Löytyy myös takareijat. Hyvä. Tuo mä halusinkin kuulla. Kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän ja kymppi ja alas. All right. Sitten saa nostaa ylös, jos pääsee vielä sieltä ylös. All right. Sitten vähän venytellään. Ei muuta kuin jalkaa ristiin eteen ja selkä suoraksi. Ja entäs huomenna? Huomenna on perhejumppaa taas vuorossa ja aiheena on satujumppa. Meillä ei tarvitse välineitä. Vai olisiko kiikarit hyvät? Tai no joo, kiikarit voisi olla. Voit rakentaa itse omat kiikarit, mitkä haluat, ja näyttää sitten huomenna meille, että minkälaisella kiikareilla ottaa liikenteessä. Sen verran paljastetaan, että vain kiikarit ja hyvä mieli, niin sillä pääsee pitkälle. Ja vaihda toinen jalka. Ja kiitoksia! Kiitos! Ei muuta kuin jumppailemisiin. Kyllä. Heippa! Moi moi!